Lähtö 10 lämminveristen ryhmä ajoi matkana 2120 metriä enintään 3500 euroa tienanneille. Aitaan käsiohjelman mukaisen auto liikkeellä. Viimeinen tähän keskiviikkoiltaan tämä kymppilähtö. Viikon päästä jatketaan kello 18 alkaen jälleen ilmaisravitteen. Lämpimästi tervetuloa. Runsaat 100 metriä lähtölinjaan. Lähtö hyväksytään, ulkoa avataan parhaiten 6 Feels Fine By Me, 7 Wanna Be My Lover, lyhyesti laukkaa 8 Cecil Gallon. 3 Super Willain kolmantena kurviin, kun 6 Feels Fine By Me puolustaa tuo johtopaikan ja Wanna Be My Lover sen kantaan. Näin neljäntenä sisertää nyt 1 Maanin Jenna, toisella 4 Greenfield Cannon. Sen takana 5 Dorian, kolmannessa ulkona puolestaan 10 Ignazio, sisällä viidentenä 2 Meliora, sitten tulee toisella 9 Roro Joe, 11 Samira AS. 13.9 avaus puolikas alkulaukkaisen jälkeen 8 Cecil Gallon tulee nyt toista rataa pitkin viimeisenä. Tahti rauhoittuu, kun mennään takakarteeseen. Kärkipari on 6 Feels Fine By Me ja 4 Greenfield Cannon, toinen pari 7 Wanna Be My Lover, 5 Dorian. Kolmas pari, 3 Super Willain, 10 Ignazio, 4 pari, 1 Maanin Jenna, 9 Roro Joe. Vauhtia tuli hetkessä hieman lisää. Greenfield Cannon kävi puolisen mittaa edelläkin numerosta 6 Feels Fine By Me. Kierros täyttyy, se täyttyy ajassa 16.1. Viides pari, 2 Meliora, 11 Samira AS, kun viimeinen kierros käyntiin. 8 Cecil Gallon päättää toisen radan letkan, kun mennään etukarteeseen, johtaa 6 Feels Fine By Me. Jälleen siinä puolimittaa edellä vähän vaatii vauhtia 4 Greenfield Cannon, joka on melko virtavana siinä toisella. Toisessa ulkona 5 Dorian ei pidä selkäänsä, 7 Wanna Be My Lover johtavan takana. 3 Super Villain sisällä kolmantena, 10 Ignazio toista rataa kolmantena, 1 Maani Jenna hankaluuksissa 4 sisällä. Toisella sitten Row, Samira S ja Cecil Gallon taustalta ulkoradoille kiriin. 15.2 kolmas väliaika. Johtopaikalla kohti viimeistä 506 Feels Fine By Me, mutta rinnalla edelleen herkeämättä hiilostaa 4 Greenfield Cannon. 3 Super Willain etenee nyt terävästi siihen kolmatta rataa pitkin kärjen tuntumaan. 7 Wanna Be My Lover toisella, sitten 10 Ignazio, keulasta väsyy 6 Feels Fine By Me. Johtoon eteni 4 Greenfield Cannon. Sillä heittää uutta haastetta nyt 3 Super Willain. Kolmantena sitten kohti maali suoraan 7 Wanna Be My Lover ja Super Willain lipuu kärkeen. 7 Wanna Be My Lover kohoaa kakkoseksi ja 10 Ignazio nousee kolmanneksi. Siinä lähdön 10 marssi järjestyy, sillan päättää Vermossa Jukka Torvinen ja 3 Super Willain. Viimeiset 500 metriä. Kiitos jo tässä vaiheessa. Näin on kilpailutapahtumat Kaviouran puolella päättyneet. Kohta vielä viimeisen lähdön voittajan esittely. Viikon päästä jatketaan kello 18 alkaen. Ilmaisravella jälleen lämpimästi tervetuloa. Lähdön 10 voittaa 3 Super Willain, Jukka Torvinen tuloksella 16.1.
Super Willen päättää Vermonillan. Team Primus omistaa riikkaavat ja kasvattaja Pinja Iltanen hoitaa. Pia Huusari on valmentaja ja kyydissä istui Jukka Torvinen. Voittotulos 16-1. Oikein lämpimät onnittelut. Tuloerästys 3 Super Willain, 7 Wanna Be My Lover, 10 Ignacio, 3.70. Super Willain ja Jukka Torvinen päättää tosiaan tämän keskiviikkoillan karkelot. Komeeseen kiriin, onneksi olkoon. Kiitos. No kerro hevosen esityksestä. No oikein hyvä esitys. Tämä oli niin kuin etukäteenkin vähän semmoinen ajatus, että jos päästä silleen matkaan, että päästä niin sisaralle ainakin, että se helpottaisi meitä. Ja sitten siinä oli hyvät hevoset eessä, niin saatiin tosi hyvä reissu. No se on aina pikku riski totta kai ajaa sinne sisälle, koska ei voi tietää, että tuleeko sieltä tiloja. Mutta oliko missään kohti semmoista tukalaa oltavaa? No ei ehkä oikeastaan. Että se näytti koko ajan se lähtö vähän siltä, että se ajautuu vähän siihen tilanteeseen. Että just että sieltä kolmas sisältä ja justiin niin sisaralta, niin ne aukot varmaan sitten avautuu. Että vauhti oli semmoista sopivan raikasta, niin kyllä mä ajattelin, että kyllä jossakin kohtaa me päästään tätä iskemään. No, tämä on aika kiva aloinen kilpakaveri, mikä on sen semmoinen paras ominaisuus, mikä tulee äkkiseltä mieleen? No tämä pääsee kyllä tosi kovaa, että se on varmasti tämän semmoinen ykkösjuttu, että vielä kun tämä tästä kehittyy ja pysyy niin kuin silleen ajatuksessa oikealla jutulla, että nytkin tähän kun me tultiin, teitä lähestyttiin, niin hevonen oikein tiennyt, että mitähän tämä nyt tapahtuu ja nytkin se kävelee niin lungisti ja kattelee sen näköisenä, että se vähän ihmetteleekin, että mitä täällä nyt tehdään, että vähän semmoinen omalla lailla pikkuhölmöläinen, mutta oikein mukava hevonen muuta. Sillä saattaa olla myös hyvä huumorintaju. No joo, on varmasti, että tämä on ihan kiva hevonen kotiolossakin, että lunkikaveri. Super Willain Jukka Torvinen ja taustavoimat. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Tulokset voittajan kerroin 11.64, sijakertoimet 3.55, 3.99 ja 3.92. Kaksarin kerroin 22.03, troikkaa 148.20.